No niin, sitten lähdetään katsomaan tätä tasatyöntötekniikkaa. Ja kerron sulle kolme tärkeintä asiaa. Eli nykypäivän hiihdossa on tärkeää, että sulla on aika lähellä nyrkit, kädet tässä vartaloa, kun sä lähdet työntämään. Ja kyynärpäät on vähän niin kuin auki, niin että sä saisit tennispallot laitettua tänne. Okei. Ja työntö lähtee keskivartalolla, ei niinkään käsillä, vaan se työntö lähtee niin kuin tästä. Eli sä ajattelet, että se lähtee vastavirtaan. Ei työnnetä hirveän pitkälle, ei työnnetä enää näin tänne koin syvälle, vaan työntö lähtee tästä ja aika terävästi. Katse seuraa työntöä. Eli ei työnnetä näin, vaan työnnetään niin, että katse seuraa. Oh yeah. Ei saada niskaa kipeäksi. Hyvä pointti. No, niin. Menikö se sinne päikään? Musta tuntuu, että jotain mä jo ehdin unohtaa. Muuten se näytti tosi hyvälle, mutta katse ei seurannut. No niin, elikkä justi. Niska tulee kipeäksi. Eli oli vähän semmoinen, että se katse oli aina tuolla niin kuin työnnön lopussa. Se oli maalissa jo se katse. Niin, no se voi olla jo, se oli maalissa. Okei. Okay. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin hyvä. Eli tärkeimpiä asioita juuri niin muistaa sen, että se keskivartalo mukaan siihen työntöön. Ei liian kaukana sauvat täällä, vaan työntö lähtee tästä keskivartalolla. Katse seuraa. Ja sitten pikkusen aina koukistaa niitä niiaa ja polvista, niin siihen tulee hyvä rytmi. Yes.